Kuparska. Joo, ok, se mitä etsi niin. Missäs me ollaan nyt, Mika? Laivassa. I'm on the boat. Me lähtiin Marokkoon. Vähän jouttiin tuossa oottelemaan, mutta onneksi se etiin hyvä sämpylä, niin ei alkanut kiukuttaa vähän. Kunnon kehitys. Tuot lautasta ja ihan siihen yöjunaan kerettiin, mites päästään sinne juna-asemalle. Ne onkin semmoinen 56 kenttä. Ei todellakaan pidä paikkaansa aikataulut, mitä sanoo millä laivoilla. Ei kannata niitä kukaan alkaa tekemään mitään apuja. Ja lähtee kasilta. Ysiltä ajettiin päästä laivaan ja laiva taas lähtee satamasta asuun. Kympiltä. Saatiin rahaa kuitenkin, eiköhän tästä vielä päästä perille. Viiden tässä lähtee juna. Vielä on arvotus, saadaanko lippuja siihen. Netistä ei pysty ostamaan. Kello on nyt. No, tiukka 4 tunnin ralli vielä tässä jossain viettää. No, katsotaan päästäänkö siihen junaan, milloin päästään sinne Marrakeshiin. Ensi yöksi on kuitenkin hosteli siellä, niin siihen menisi tosiaan mukava päästä. On se kuitenkin 7,5 € yö per naama. Niin, totta. Mulla on tässä tällaisen aika myöhäisen illallisen juomana. Erittäin moisturizing Red Bull ja ruokana. Otin talon perinteistä Lay's chipsejä, cheese and onion. Ja Eetu valitsi hieman erilaisen vaihtoehdon. Saa vähän tulisuutta nyt tähän touhuun, ettei ihan lähde unten maille. Vaatas tällä epävarmuuden päällä, että kesän junaa selviydyttiin, liput saatiin. 15-20 minuuttia ooteltiin tossa ja 95% koko tästä junasta tippasi toiseen junaan. Ja lähti päinvastaiseen suuntaan. Saattoi olla Marrakeshiin päin. Mutta että se ei todellakaan ollut se vaihtopaikka, mikä meille sanottiin. Tykettiin pikkuhiljaa tästä matkaa ja pienellä jännityksellä odotellaan, että ja sitten tapahtuu, kun päästään sinne Casablancan asemalle, missä se vaihon pitäisi olla. Mielenkiintoista on kyllä tää matkailu. Näistä ei tule infoa niin yhtään mistään suunnasta, että mitä tässä on tapahtunut. Mitkä fiilikset? Kohta pitäisi olla siellä destinationissa niin sanotusti. Saattiin luulla jo, ettei kerätä tähän vaihtojunaan. Onneksi oli toinenkin juna myöhässä, niin kerättiin siihen sitten kanssa oikein hyvin. Aika lämmin täällä on, mutta onneksi nämä junat on ihan hyvin ilmastoitu. Tämä aika aika likainen ollut itsellä. Hikoillut tässä nyt muutaman tunnin. Mitä sä Mikael ostat? Mulla on se käärmeä ja kortti. 1, 2, 3, 4 ilosta käärmeä ja nyt voi kyllä sanoa, että on aika lämmin. On aika lämmin, joo. Mikael, annas joku kommentti noit sun varpaista. Ja laitamassa pikku smägmä. Kyllä oikein siellä on vähän pahemmat kuin vasemmassa. Vahva suositus. 4 dirhamia. Erittäin hyvä appelsiinimelo. Meikä otti mixtin appelsiini ja vesimeloni, niin on sekin hyvä. No, täällä kyllä niin pirun paljon porukkaa, ettei meinaa sekaan mahtuu, mutta täytyy kyllä sanoa, että appelsiinimeho on kyllä pirun hyvää. Se on ihan hyvä, joo. Mm-hmm.
se ollut nyt Gladiatori-areena, se pieni Gladiatori-leppuista. 3000 ihmistä rakensi puoli vuotta elokuvassa, 15-20 minuuttia. Kuvattiin 30 päivää ja kuvattiin 25 päivää, niin se otettiin vittu. On tehty työtä jollain tarkoitus. Siis yhden berberin perheen talo, jotka asuu tässä vanhassa kylässä vieläkin. Mitä mieltä nää kuskista? No, en mä päättä. Rahalla ei saisi parempaa tonne kallan maat. Täällä ratsastetaan kameleet. 100 kilsaa Algerian rajalta. Johonkin pitäisi päästä yöksi vissiin. Katana mauva. Ollaan tää nyt jonkun aikaa ratsasteltu ja kuumuus on aika paahtava. Että kello on kuitenkin jonkun verran, varmaan lähemmäs 8 alkaa olemaan kohta. Ei tää oikein helpota, mutta ei se mitään. Ollaan saatu kameleillekin jo nimet. Kamelin nimi on Jarmo. Siinä on Jarmo. Ihan sen takia, kun Jarmot on yleensä semmosia aika kovia työjuhtia. Täällä näyttää menevän aika kepeästi täällä meikäläisenkin ruholla. Mikaelikin on keksinyt sen kamelin nimen. Eli Henry. Mut Henry ja Jarmon avustuksen me nyt ollaan menossa kohti meidän leiriä, joka on näköjään jossain tuolla. Kuule kamera. Mä voin nyt tehdä. Se kuule kamera. Häm? Nyt olemme täällä Saharan autiomaan liepeillä vesiputouksilla katsomassa hienoja vesiputouksia. Ja löysimme täällä yhden suomalaisturistin. Kysytäänpä häneltä, mitkä ovat hänen tunnelmat. Mikael Vaija, mitä mieltä olet vesiputouksista? Kas päivää vaan. Ja terveisiä kotiin. Vesiputoukset ovat minusta vallan hieno. Niitä on mukava seurailla, kun tuo vesi tippuu tuolta alas, kuten vesiputouksissa nyt yleensäkin tapahtuu. Mitäs? Huomasin, että kävit kulahtamassa tuolla. Oliko vesi raikasta? Moisturizing. Elikkä suomeksi se voisi sanoa virkistävää. Hieno homma, mutta nyt meidän on aika lähteä jatkamaan matkaa. Ja terveisiä kotiin! Ihan makea. Käytiin tuossa äsken uimassa ja nyt lähdetään kävelemään takaisin ylöspäin. Lämpöä taas kyllä riittää, mutta on tää aika hieno paikka. Kuivaa ollut Marrakeshissa ja siinä lähistöllä sitä ajettiin 3 tuntia, niin on tämmönen aika makea paikka, missä on puita ja lampia ja tuolla aika pirun makea vesiputous. Tuolla.
Mikäläinen kaverit on tuo? Mä tähän enemmän nähdä Juuso ja Aten. Ei ne lähtenytkään Suomeen. Ne tuli tänne. Tätä ei niinkö taju täällä. Tossa on roskis, mut tuolla on roskat. Ei kyllä sitten pysty vaan käsittämään. Mikä vittu takia ne tekee tolle? Tässä on roskis. Mikael osti uudet kengät. Mikä silleen voi, kun laittaa niin meksikolaiselta, että pitää ottaa joka kerta kengät pois.